Maase, Pepe ja Ulvilan pesäveikot pelasivat Kaupissa hikisen ja varsin tapahtumarikkaan pesäpaloottelun. Manse PP lopulta ottaa 3 pistettä 2-0 voitolla. Jaksot 13-6 ja 4-3. Paikalla Manse PP ykköspalkittu Sampo Lähdesmäki, pelijohtaja Mika Kulmala sekä Ulvilan pelijohtaja Janne Lähde sekä ykköspalkittu Mikko Talvitie. Aloitetaan sieltä Mikko sinusta. Tänään sulla yksi lyöty juoksu ja lukkaripelissäkin hienoja otteita välillä. Annapas palaa vapaata kommenttia ottelusta. No joo, tietysti se tappio harmittaa nyt ensimmäisenä ja etenkin se miten se tuli, että mun mielestä ensimmäisellä jaksolla me oltiin 75% jaksosta huomattavasti parempi joukkue kuin Manse ja sitten kaikki näki mitä siinä tapahtui, me ei osuttu pelata siinä 6-2 tilanteessa niin kuin olisi kuulunut. Ja sitten se kertautui, että tulokset, tuo tulos 13 juoksua mitä päästettiin, niin valehtelee ylivoimaisesti, että meidän olisi pitänyt voittaa suoraan sanottuna se jakso. Ja toinen jakso mentiin ihan tasan ja saatiin neljännen aloittavalle paloton ajo ja me ei saatu sitä pinnaa ja sitten tuo vähän mennä tuonne ulkovuoroon, kun kaveri on voittanut peliä tietää, että saadaan 0 pistettä, niin eipä se paljon motivoi enää. Mutta ihan hyvä peli meiltä, 0 pistettä, ei tyydytä yhtään. Sampo, puheelle päästään seuraavaksi. Yksi kunnari, 2 tavallista ja 2 tuotua. Savolaiselle, kun antaa mikin, niin juttua riittää, eli vapaata kommentointia ottelusta. Joo, kyllä tuossa, niin kuin Mikkokin sanoi, niin oltiin kyllä eka jakso aivan jäljessä. Ja saatiin sitten onneksi tuo hyvä nousu tuohon loppuun, että saatiin siitä tuo jakso sitten kairattua. Uninen oli kyllä alku tuohon peliin ja tuli kyllä liian paljon märää heittoja ja räpylävirheitä. Ja sitä kautta liikaa juoksua sitten vastustelin tuossa ekalla jaksolla. Mutta hyvä, ilman muuta hyvä nousu siltä viimeisessä vuorossa. Ja toinen jakso tasaista vääntöä. Tehtiin sitten tarvittava tuohon loppuun. Onneksi 3 pistettä. Hyvä näin. Sampo, sinut on totuttu aikaisempina vuosina täällä Kaupissa näkemään tuolla Kopparin tontilla nyt tuolla linjassa, niin kysytään nyt suoraan siitäkin, että mitä tuolla linjassa tuntuu pelata, että onko se mukavampaa kuin Kopparin paikka? No kyllä siinä se tuo ainakin mukavan piristysruiskeen sitten itsellekin, kun pääsee vähän uudella pelipaikalla pelaamaan, niin kyllä siinä tietenkin omat haasteensa aina on, kun uudelle pelipaikalle siirtyy, mutta kyllä se mukavaa siellä on pelata kans siellä linjassa. Sitten medialla, onko meidän pelaajistolle kysyttävää, sen jälkeen päästetään loppuverkalle pojat, niin ei mitään aplodia, saattelemana pelaajat voi lähteä loppuverkalle. Peli johtoon ja Janne Lähde, Ulvila. Mikki on sinun, eli anna palaa kommentit ottelusta. No joo. Oli taas ensimmäinen jakso. Tällä hetkellä harmittaa vietävästi. Että se oli mun mielestä meidän näpeis. Sen jälkeen kun tasoihin päästiin, että parilla hyvällä pussarilla pääsivät johtoon ja sitten avittivat meidät alkuun. Ja sitten me käytännössä mun mielestä vietiin sitä ensimmäistä jaksoa ennen viimeisen aloittavaa. Että siinä 6-2 tilanteessa iso henkilökohtainen virhe kostautui 3 juoksulla, jota ei mihinään olosuhteessa saisi tapahtua. Kävi nuon. Toinen jakso. Oltiin siinä mukana ja tasainen jakso. Hyvä jakso. Sössittiin tuo neljännen aloittavalla paloton ajolähtö, niin ei pinnaakaan. Ja sitten niin kuin Mikko sanoi, niin eipä siinä näyttänyt enää ketään huvittavan tuo tasoittava. Sisällä ok. 8 vuoroa sisällä ja 6 niistä juoksuja, niin siihen täytyy olla tyytyväinen. Ulkopeli paljon parempaa kuin 3 viimeisimmässä pelissä. Nyt tuli tuo viimeisen vuoron kyykkäys tuossa ekalla jaksolla. Se vähän syö sitä, mutta sanotaan, että ihan hyvä esitys meiltä. Yksi huono vuoro, tasapäinen toinen jakso, eikä yhtään pistettä. Eteenpäin, ei muuta. Lennosta vaihdetaan mikki Kumelle, eli anna
anna paukkua. Eipä nuo on paljon lisättävää ole, mitä tässä on sanottu, että hyvä alku ja töpittiin itse, olisi pitänyt päästä painostaa enemmän ja sitten tehtiin itse palot ja lähdettiin ulkokentälle sekoilleen sitten, että ei kohdalle tulevia palloja oikein ei tarttunut räpylää ja sitten vielä heiteltiin ne hukkaan sitten kun saatiin, että ei ollut kyllä ihan semmoinen jämäkkä se ulkopelin osalta se kolme ekaa vuoroa oltiin kyllä pahasti jäljessä ja tiedettiin, että kun takatilanne tätä joukkuetta vastaan saavat, niin sitten kyllä paukkuu ja niinhän sillä paukkuu, että kyllähän sitten jokeri Petri Kulmonen on ihan siellä mahtavia vetoja, että ei niille sitten enää mahtanut, että sieltä paukkuu kyllä ihan komeasti laadukkailla lyönneillä, mutta tietysti tuo viimeinen vuoro sitten hyvä nousu siihen ja samoin tässä toisessa, että sellaista nihunahua oli puoli ja toisi ja hienosti vastustaa keulaa ei oikein saatu kiinni, se oli paloton ajo monta kertaa ja sitten kun tuo kotitusarsenaali siihen pääsee myllyttämään, niin kyllä se pinna tulee silloin tällöin hyvillä lyönneillä. Mutta onneksi pysyi tuossa ja pystyttiin sitten itse tekemään, että sinne vähän taas kaiken näköistä sattui sisällä, mutta erittäin tyytyväinen, että molemmilla jaksolla tultiin ohi ja 3 pistettä, se on tietysti tärkein tässä hommassa. Pelitahti on kun me ollut ensin suhteellisen verkkainen, mutta nyt sitä saa pelata sitten oikein olan takaa. Eli ylihuomana Vähäkyrö täällä kotona sunnuntaina Pöytyä. Mitä mietteitä noihin otteluihin? No joo, kyllä. Se näin meni, että ensin odoteltiin, että koska saadaan pelata ja sitten pelataan oikein niin kuin urakalla. Ja tietysti nyt vähän vaivojen kanssa, että tänään oli jonkin verran vaivaisia ja taisi tulla lisää. Että katsotaan, että mikä on tilanne, mutta kyllä meillä rosteri saadaan ja nyt täytyy vaan henkisesti latautua, että tämä aika tuntuu, että vähän joukkue on ottanut pikkusen sen henkisesti aika raskaasti tai ottanut vähän kuormaa ehkä jostain että on ollut sillä tavalla henkisesti vaikeita nämä alun pelit, että vähän on ollut sellaista puristamista ja tärräämistä ja ei ihan sellaista vapautunutta pesistä, mitä olisi voinut olla ja mitä ehkä odotettiin vähän tulevan, mutta tämä tahti onneksi on nyt semmoinen, että päästään tähän rytmiin ja nyt saadaan paketti kasaan, saadaan miehiä tuosta sairastuvalta toivottavasti takaisinkin päin, niin lataaminen alkaa varsinkin henkisesti, että huomenna palautellaan hyvin ja torstaina tai perjantaina tulee taas ihan outo joukkue, nousija joukkue ja on hyvin pelannut ja vähän katsoa, että mitä sieltä tulee, mutta tahti on kova, palautella pitää, tietysti nyt nämä helteet, lämpöiset alku, en tiedä ehkä hellettä, mutta lämpöiset alku, niin tämmöiset huollot pitää olla kyllä hyviä, että tässä sitten varsinkin noille juoksijoille, niin pysyy koive kunnossa. Löytyykö sitten, ei näytä sieltä ainakaan median puolelta tulevan kysymyksiä, ottelun tuomaristolla onko kommentoita? Ei ole, joten aplodeja saattelemana päätämme lehdistötilaisuudesta. Kiitos kaikille. Samoin.